Matti matkustaa Grönlantiin. Tervetuloa kanavalle. Tässä videossa opit tärkeää matkustussanastoa ja kuulet, miten me suomalaiset puhumme lentokentällä. Ensin luen tämän tarinan hitaasti kirjakielellä, sitten katsomme tärkeimmät sanat ja lopuksi kuulet tarinan puhekielellä. Tänään seuraamme Mattia, jolla on suuri unelma. Hän haluaa nähdä oikean jäävuoren Grönlannissa. Mutta matkustaminen ei ole aina helppoa. Matkalla sattuu jotain odottamatonta. Pysy mukana, niin näet löytääkö Matti perille. Kuunnellaan tarina nyt hitaasti luettuna kirjakielellä. Matti on innostunut. Hänellä on suuri unelma. Matti haluaa nähdä oikean jäävuoren Grönlannissa. Hän on pakannut matkalaukkunsa täyteen lämpimiä vaatteita. Matin matka alkaa Helsinki-Vantaan lentokentältä. Hänen lentoreittinsä on Helsinki, Kööpenhamina, Nuuk. Matti seisoo lähtöselvityksessä. Hän antaa matkalaukkunsa virkailijalle. Matkalaukku painaa 20 kiloa. Sitten Matti kävelee turvatarkastukseen. Hän ottaa taskustaan lompakon ja puhelimen. Mutta yhtäkkiä Matti pysähtyy. Missä minun passini on? Hän kysyy hätääntyneenä. Matti avaa reppunsa. Hän etsii passia, mutta hän löytää vain eväsleivän ja kirjan. Hänen sydämensä hakkaa kovaa. Hän etsii passia takin taskuista ja housun taskuista. Passia ei löydy. Voi ei, unohdinko passin kotiin, Matti miettii. Hän tyhjentää koko reppunsa lattialle. Ihmiset tuijottavat Mattia, mutta häntä ei haittaa. Sitten Matti huomaa pienen taskurepun sivussa. Hän laittaa käden taskuun. Hän tuntee jotain kovaa. Se on passi! Matti huokaisee helpotuksesta. Hän juoksee nopeasti lähtöportille ja ehtii lennolle Kööpenhaminaan. Kööpenhaminassa Matti vaihtaa konetta. Lento Nuukiin on pitkä, mutta maisemat ovat upeita. Lopulta lentokone laskeutuu Grönlantiin. Ulkona on kylmä ja puhaltaa kova tuuli. Matti kävelee rantaan. Siellä se on. Valtava, valkoinen jäävuori kelluu meressä. Matti hymyilee. Matka oli pitkä ja stressaava, mutta se kannatti. Matti on vihdoin perillä Grönlannissa. Tarinan tärkeimmät sanat. Unelma. Lentokone. Matkalaukku. Lähtöselvitys. Turvatarkastus. Passi. Jäävuori. Kuunnellaan tarina nyt puhekielellä. Matti on ihan fiiliksis. Sillä on iso unelma. Se haluaa nähdä oikein jäävuoren Grönlannissa. Se on pakannut laukkuunsa täyteen lämpimiä vaatteita. Matin matka alkaa Helsinki-Vantaan lentokentältä. Sen lentoreitti on Helsinki, Kööpenhamina, Nuuk. Matti seisoo lähtöselvityksessä. Se antaa matkalaukkuus virkailijalle. Laukku painaa 20 kiloa. Sitten Matti kävelee turvatarkastukseen. Se ottaa taskustaan lompakon ja puhelimen. Mutta yhtäkkiä Matti pysähtyy. Miss mun passi on? Se kysyy ihan paniikissa. Matti avaa reppunsa. Se etsii passia, mutta se löytää vaan leivä ja kirjan. Sen sydän hakkaa ihan kovaa. Se etsii passia takin taskuista ja housun taskuista. Mutta passi ei löydy. Voi ei, unohdinko mä passin himaan, Matti miettii. Se tyhjentää koko reppunsa lattialle. Jengi tsiigaa Mattia, mutta sitä ei haittaa. Sitten Matti huomaa pienen taskun repun sivus. Se laittaa käden taskuun. Se tuntee jotain kovaa. Se on passi! Matti huokaisee helpotuksesta. Se juoksee nopea portille ja ehtii lennolle Köpikseen. Köpiksessä Matti vaihtaa koneet. Lento Nuukiin on pitkä, mutta maisemat on upeita. Loput kone laskeutuu Grönlantiin. Ulkona on kylmä ja tuulee kovaa. Matti kävelee rantaan. Siellä se on.
Valtava valkoinen jäävuori kelluu meressä. Matti hymyilee. Matka oli pitkä ja stressaava, mutta se kannatti. Matti on vihdoin perillä.